Kävelemme tänään yhteensä 100 000 askelta. Lähtöpaikkana oma toimisto ja puoliväliaikapisteenä Sarfvikin satama sekä sauna. Olutta unohtamatta. Kokonaiskilometrimäärä tulee olemaan 50 kilometriä. Mut nyt lähdetään suoraan liikenteeseen. Me ollaan Ruoholahdessa nyt ja toimisto on tosiaan tossa aika lähellä. Me ollaan otettu vähän heads upia tämmönen niinku parisataa metriä tässä. Mennään sittarista hakemaan eväät tosta noin ja suoraan reitti kohti Lauttasaarta ja kohti Hirkkonummea. Jos saadaan 100 tykkäystä täyteen, niin me lähdetään 100 kilsaa kävelyyn. Mitä? Me ollaan saavuttu Lauttasaaren sillalle, me ollaan tuttu kohde. Täällä voi bongata näitä paikallisia kalastajia. Kalahessuja. Se on aamusta, kellohan on jo lähes 8, niin... Kyllä, on se. Mut kyllä tää tulee olla perkeleen raskasta. Nyt vielä hymyilyttää oikeesti, mutta mä luulen, että... Se viimeinen 10 osaa, kun me tullaan tuolta kotiin päin, niin... Alkaa varmaan vähän vituttaa. Wow, tämmössä amazing perolla. Toi oli hullu. Koivusaari on mun mielestä tuolla, että nyt, nyt me ollaan tultu niinku Lauttasaaren yli. Eli Lauttasaaren yli, suuntana Tapiolaa, ylitettiin joku silta, tossa on toi baana, autoja kulkee ja edelleen keli on mitä mahtavin ja toistaiseksi on vielä hyvä meininki, mut niinku Joona sanoi aikaisemmin, varmaan vikat 10 kilsaa on vähän niheitä, mut ei muuta, hei, positiivisella mielellä eteenpäin ja suunta kohti Sarfvikia. Just näin. Että täällä on joku veneranta. Niin on, siis niinpä. Siis just tällaista mä niinku ihmettelen, täällä niinku tällaista vaan löytyy yhtäkkiä. Kyllä nää on hieno juttu. Me ollaan tehty vaikka mitä, me ollaan tehty liftaushaasteita, me ollaan tehty tuntemattomia. Voit katsoa ne tästä alhaalta linkistä, löytyy tämmösiä seikkailuvideoja lisää. Ja vielä siellä kommenteissa, että jos te haluatte, että me toteutetaan jotain tällaista seikkailuhaastetta tai jotain muuta, niin ehdota siellä ja tykkääkää muiden kommenteista, niin se vaikuttaa tosi paljon siihen, että millaisia videoita me tänne kanavalle tullaan toteuttaa. Mut nyt näette, joku veneranta. On, ja on muuten nyylikä. Mitä vittua tossa kyltissä lukee? Veneiden osto kielletty. Täällä ei saa ostaa venettä. Vittu mä kysyn tuolta vastaan tulleet, miksi täällä ei saa ostaa veneet? Otetaan pieni evästauko tähän väliin. Meillä ollaan molemmilla ollaan pakattu tommosia leipiin mukaista pikkusen urheilujuomaa vähän patukoita. Ja... Koska tää reissuhan on nyt sit sellainen, että tässä ei saa tulla janoa eikä nälkä. Ei. Muuten menee moti. Kyllä. Niin otetaan tässä hetki happea tässä. Ja... Me ollaan tässä laguunin kohdalla. Tapiola näkyy tossa. Meillä on joku kiertoreitti tuolta, mutta kertaa kun toikin tuli täältä, niin vai mekin sitten? Me mennään nyt tänne. Tässä tämmönen oks. Oho, se vetis tuntin tynkä. Saa nähdä kauan joutuu tätä paskaa tässä. Mitä? Saa nähdä kauan joutuu tätä paskaa kuunnella tässä, kun ihmiset ajaa ympyrää vieressä, mutta eiköhän tää kohta hellit. Tää oli maisemareitti. Tää oli hyvä. Ja nyt on hienot maisemat. Tässä on taas vesistöä. Tää on tää sama satama. Aivan. On tää eri. On tää eri. Mikä on? On tää eri. On! Kaksi pientä elefanttia marssi näin. Aurinkoista tietä eteenpäin. Koska matka oli pitkä niin. Tyysivätte mukaan yhden toverin. Mä veikkaan, meidän on tarkoitus mennä tosiaan tutulle tonne Sarfvikin rantaan saunalautalle saunomaan. Ja luultavasti käydään myös uimassa, jotta palaudutaan nopeasti ja sitten lonkat jatkuaan. Ja siellä on myös terassi. Nyt tultiin tällaiselle omakotitaloalueelle ja Matinkylään 4 kilometriä. Sinänsä jännä juttu, että tämä meidän reittivalinta oli just sellainen, että me käveltiin Olli Litmosen kämpä ohi. Kyllä. Ollaan siis niitty, kun musta tällä hetkellä Litmanen muutti tänne joku vuosi takaperin. Ja Litmanen nyt ei ole paikalla, oltais menty Kaljalle muuten, mutta nyt on vielä vähän matkaa tonne Matinkylään. Toivottavasti Jaakko on editoinut tästä silleen, että tää on mahdollisimman selkeä teille kaikille. Kyllä. Et teille pääkaupunkiseudun ulkopuolella oleville, niin nää on näitä kaupungin osia, mitä on matkan varrella. Et ollaan Espoossa tällä hetkellä ja vitun kauan muuten ollaan Espoossa edelleen ja Kirkkonummella ollaan Espoossa. Kyllä. Ollaan nyt kävelty aika pitkälle jo ja nyt kun katsottiin tosta mapsia, niin meillä on semmonen 6-7 kilsaa sinne päämäärää, mihin me ollaan menossa, sit sieltä tulee backki. Pakko sanoa, että nyt kun ekaa kertaa pysähtyy täältä lenkiltä, niin tuntuu aika hyvältä. No mitä me tilattiin? 2 triplajuusta. Tuo snaggeri. Katsotaan sitten tässä kohtaa, että paljon meillä on matkaa tuohon.
Sanon Piikin satamaa. Vastaanhan on 6,4 kilometriä. Tämän mukaan menee tunti 20 minuuttia vielä sinne. Kiva ollut tähän mennessä. Ollaan juteltu koko matka ja katseltu maisemia ja verrattu koko ajan tätä Espoota Raisioon. Se puoliväli tuntuu sitä aika kivalta, kun on silleen, saa vähän saunattua ja saa ensinnäkin kengät ja sukat pois. Onko se muuten vaihtosukkia boksereiden kanssa? Mulle ei nimittäin oo. Voisi olla ehkä ihan hyvä vaihtaa sukat. Intissä sanottiin aina sitä, että vaihda sukat. Ja hauski juttu tässä on se, että me ollaan molemmat nukuttu viimein semmonen 4 tuntia, kun tää oli semmonen extempore idea, että lähdetään 6 liikenteeseen, että 6 lähdetään meidän toimistolle ja sieltä lähdetään sitä videoa kuvaamaan, niin mä menisin joskus puoli 2 aikaan nukkuun, kun en saanut unta aikaisemmin. Varmaan sulla oli joku palkkia sama. Pakko sanoa, että oli silti tosi hyvä idea lähteä aamuun. Joo, koska se oli kiva. Nyt tavallaan me tultiin tänne mäkkäriin ja mä oltiin se, että mitäs tilataan, mutta sitten täällähän on niinku aamupala-aika vielä. Kello on siis 10 vasta kohta. Ihan muuten vaan, kun käveltiin tästä Litmasen kämpää ohi, niin tervetuloa Aulille. Ja muuten, jos sä pyrit siihen, että sulla on joka päivä yli 10 000 askelta, niin tilaa kanava. Saanko se nyt paljon? Syödäänkö tässä täällä? Syödään, ei lähdetä mihinkään vielä. Jumos pakkin kanssa on läski. Nyt kun tähän tultiin, niin mua kyllä väsyttää ihan pitu. No nyt alkoi. Tää on musta koska mä oon viimeksi vetänyt ja striplaa just. Jep. Mikä on sulla niinku konahdusasteikko 90 tällä hetkellä? Mä luulen, että joku vitonen. Joo, mä olisin sanonut kans vitonen. Joku viitonen, voisi olla aika lähellä. Mutta toisaalta nyt ajattelee, niin meillä on 6 kilsaa kunnon taukoon. Se on totta. Että me saadaan päästä vähän palautuu. Kyllä, ja sen jälkeen vaan paluu. Niin, se on sit perseestä. Saa nähdä, miten mieli muuttuu. Ajo. En ole ihan varma näistä ilmansuunnista, mutta tultiin tänne jonnekin... ihan rehellisesti tiedä, missä helvetissä me ollaan. Mut täällä on tällaisia isoja tolppia tässä meidän ympärillä. Tämmösiä. Ja jokaisessa tolpassa on erilaisia tekstejä. Eli jos tulette esimerkiksi tänne. Mä veikkaan, että tää on niinku ilmansuunta. Eli tohon suuntaan, joka on suurin tonne piirtein etelää. Tai tonne päin vähän. Niin Havaijille 11 000 kilometriä. Huippuvuorille 2 000 kilometriä. Pohjoisnavalle tonne suuntaan 3 000 kilometriä. Mistäs vitusta sä päättelet, että se on sinne suuntaan? Empty. Eli Hawaii, niin kato, kun Hawaii on pohjoiseen. Niin se menee sen yli. Maapallon sille maapallo on pyöreä. Niin se menee niinku yli. Kaikki maapallon liitteen fanaatikot haistakaa paska. Niin, mut aika mun mielestä hauska tällainen. Onkohan tää nyt sitten niinku taidetta, kaupunkitaidetta? Voi olla. Jotain vastaavaa, niin aika kiva tommonen pieni lisä tänne. Sitten tuollakin lukee niinku Grönlanti, mutta mä oon lähellä. Joo. Mut et kiva juttu, hei. Pisteitä Espoolle. Kyllä toi oli hyvä. No niin. Mä en niinku ihan tarkalleen tiedä, missä me ollaan. Mut me juteltiin äsken tossa vaan, että täällä on ihan siistejä kämppiä. Täällä on siis rakennettu ihan siistejä kämppiä. Ja täällä on siis oikeesti aika paljon sellaista modernin näköistä kämppää, niin ihan mielenkiintoista. Täällä on niinku kuitenkin aika syrjäseudulla. Mulla on toistaiseksi ihan hyvä flow, vaikka siinä mäkkärissä oli vähän sellainen, että nyt oikeesti alkaa paikat sattua. Mut ei, meikä fiilaa. Vielä mennään. Niin on hirveä lauma, jengi. Me ollaan saavuttu tutulle mestalle. Me tehtiin viime kesänä yksi video. Mä en nyt ihan muista, että mikä se oli. Se on tämä minigolfrata. Just silloin samassa videossa oltiin samassa paikassa, mihin me ollaan itse asiassa nyt menossa. Niin nyt tää oli tämmönen lämmitys, koska nyt me tiedetään, että me ollaan silleen semi lähellä. Ja itse asiassa Google Mapsikin kertoo, että meillä on 2,7 kilsaa nyt sinne checkpointtiin. Ei oo pitkä matka. Checkpointtiin. Stop the war! Se on, otti kantaa. Oi. Sitähän me kaikki toivotaan. No ehdottomasti, mutta... Mun mielessä on nyt tällä hetkellä se, että me päästään kohta uimaan meriveteen. Avanto, sama asia mulle, koska ne on nyt vitun kylmää. Saunaan ja tämmöstä. Ei saatanaan. Hei, tuolla on seuraava väli. Se vie jonnekin. Älkää nyt taas kysykö, missä me mennään. Me tullaan ihan koukuspoikia omaan reikään. Ei vittu, oi, nyt me usein ollaan täällä. Mennään nyt sit tästä. Noni. Hyvä juttu. Terve! Mut anyway, me ollaan nyt tosi lähellä meidän checkpointtia. Mä en malta oottaa sitä, että mä saan mun kengät pois jalasta ja... Kaljan käteen. Just näin. Ihanaa. Sittenhän meillä matka taas jatkuu samaan reittiin takas kotiin Helsinkiin, että... Mietitään sitä vasta sit silloin, että nyt hetken aikaa voi chillailla ja nauttia. Koska kellohan ei oo paljon vielä.
Kello on varttiin 11. No niin. Jätkästä on tullut ihan somettaja. Moro. Päivää. Mitä äijä? Hyvää. Erittäin hyvää. Kiva nähdä. Ai etti etti. Ollaan kävelty koko päivä. No niin, sit sauna ja kalja. Se on just näin. Mitä mestari? Morjesta. Oho. Ja laakeri. Joo. Juhistarjo. Kiitos. Erittäin kova. Mä nautin. Ei, kyllä se on niin, että ollaan tässä 4 tuntia. Lähdetään sit vasta kävelemään. Nyt mä haluan kertoa teille, mikä on puoliajan askeltilanne. Joo, kerro. Meillä on tällä hetkellä 24 500. 24 500. Eli me ollaan aika vitun lähellä totuutta. Tässä kun kävellään saunaa ja takaisin, niin sehän tulee siinä. Kyllä. Ai herranjumala. Ai saatana. Siis noustiin äsken tosta tohvalta ja nyt ollaan molemmat kuin 80 mammat, kun ei polvet enää toimi. No, nyt me ollaan menossa siis tosiaan saunalautalle tuttu mesta. Me saatiin kyllä hyvä tipsi tähän. Täytyy kokeilla sitä, että dipataan meidän jalat 10 minuutista tonne veteen. Kyllä. No mennään myös uimaan, että se tekee varmasti hyvää. Mutta kyllä on niinku... Nyt tuntuu rankalta, mutta mä toivon, että tää sauna, tää uiminen, kaikki auttaa vähän eteenpäin. Mennään nyt sisään sitten. Aika ihan kuin kotiin tullut. Tää on lämmin. Ja tosiaan mesta, missä me ollaan, niin se näkyy tossa. Screenshot. Pyyhe tohon olalle. Yksi juoma. Juoma mukaan. Terve! Nyt sun täytyy vaihtaa uikkarit, koska mä oon valmiina lähtemään. Jalat on siis ihan rikki. Kuinka palaa? Ui, täällä on kylmä saatana. Täällä on pikkasen kylmä. Käydäs katsomassa. Oi, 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 oi. Pikkupalautumiset. Mä luulen, että tää tulee tekee aika hyvää nyt tässä, että kun päästään niinku ottaa tässä puolesvälis matkaa. Pikku happihyppely. On niinku kiva chillailla tässä vähän. Ja nyt on jalat kyllä rikki, ne tarvii nyt pikkusen hoitoa. Nyt kaikki, kenellä on jalkafetissi, niin katseet pois, koska mä haluan, että nyt kiinnostutte mun jaloista. Mutta mulla on pikku rakkula tullut tohon, mutta ei paha. On nyt niinku tossa kohtaa. Mä kuvaan täällä mun jalkoja tällä hetkellä. Oho! Kesämies! Protsku patsku. Proteiini ja proteiini. Just näin. Vähän proteiini saunassa ja hiilareen, et jaksaa. Ei konahda. Erittäin kotosa meininki. Oh. Flexaa vähän. Ootko kasvanut vähän? Ei mä oo kyllä. Kyllä vähän. Onks näin? Joo. Eikö? On se aika ronski. En mä nähny mitään. En mäkään. Kyllä tää on aika sumea jo. Et tuloksii ilman hyötyy. Nää. Laita sun varpaat sinne. Toi voi tulla kyllä hyvä. Oi, saa nyt lonkka venää. Nyt vähän venyy liikaa. Tää on ihan helvetin kylmä. Niin on. Jopa järkyttää. Tiedättekö te mikä meininki se nyt on? Se on huhtikuun puoliväli. Oi! Ja sitten sinne. Ja se meni sinne muuta. Mä otan teidät nyt elämysmatkalle mukaan. Tää on elämysmatka. Nyt te näette elämysmatka. On se! Ja sitten sauna! Ota se omistu! Mä sain shokin. Toi oli kylmää kun saatana. Toi ei oo nähnytkään mitään viisasta. Tuntuu helvetin kylmältä. Hyvä. Jotenkin kivaa ja kyllä me käydään kerran vielä. Kerran käydään. Kertaan kielon päälle. Saatana tuoksu hyvältä saunasta. Ai. Toi on kyllä kylmä. Mä lähden jatkaan, mä käyn luunaalia. Hei, kiitos. Nähdään ja palataan. Nostaan. Kiitos tästä. Mä käyn juoneen kaljaa, jos vielä maistuu. Joo. Mitä sä luulet maistuu? Taitaa maistua. No niin, nähdään. Nähdään, morjes. Mennään. Kiinni, olkoon. Ja se adios. Kylmä! Let's go! Let's go! Hänessä! Seuraavaksi suihkuu, sitten kavat kantoja. Mä veikkaan, että meillä alkaa tässä seuraavaksi suunta kohti Helsinkiä. Kotiin päin. Come on! Se on adios kohti Helsinkiä. That way. Niin kuin näkyy, niin kyllä me
Kyllä me semi kaukana ollaan Helsingissä tällä hetkellä. Nyt alkoi semmonen 25 kilometrin matka kotia kohti. Niin kuin sä sanoit, sulla on hyvä pointti siihen, että nyt kun lähtee kävelemään, niin lihakset vähän silleen turtuu, niin se ei oo niin paha. Kyllä se alkaa siitä sit taas. Pari kilsaa kävelty nyt. Kyllä vähän tuntuu, sattuu joka paikkaa. Tää on tiukka. Löydettiin tämmönen mettäpolku. Mennään tätä pitkiä seikkailla. Noni, kerrotaan vähän nyt tämmösen 25 kilometrin jälkeen, kävelyn jälkeen, että miltä tuntuu? Alkaa vähän silleen turhauttaa. Niin. Lihakset alkaa silleen vähitellen särkeä koko ajan enemmän ja enemmän. Tulee semmosia turhia kipuja vähän kaikkia. Silleen, että yleisesti olo on raskaampi, tiiätsä. Raskas kävellä. Niin, että on sellainen vähän, että nyt mä en niinku jaksaisi enää kävellä. Kyllä mä jaksan, mutta et en jaksa. Mä koen tällä hetkellä, että mua sattuu tosi paljon nilkkoihin. Yleisesti niinku jalkapohjiin, jalkaterään tai jalka mikä päällinen tossa on. Sitten alkaa nyt pikkuhiljaa tuntua tossa polven vieressä jotain. Mut kyllä me selvitään hei. Selvitään. Me painetaan loppuun asti. Vissyä. Juu. Nyt on sellainen 8-9 kilsaa tuolta takana ja me ollaan taas tässä Mäkkärin kohdalla. Me ajattelin pitää pieni paussi siellä, nimittäin täällä alkaa nyt tulemaan ongelmia vasta. Mulla on aika isoja ongelmia kyllä nyt. Siellä alkaa nilkat olemaan romuna. Ja, mutta nyt alkaa oikeesti tuntua siltä, että jokainen askel sattuu, eikä vaan silleen, että silloin tällöin sattuu. Et nyt alkaa niinku oikeesti meikäläisen nivel- ja lihaskunta tuolta jalkapäästä loppuun. Ja tää kipuhan on jännittävää, koska mua ei saatu tällä hetkellä mihinkään muuhun paikkaan muuta kuin tosta nilkoista alaspäin. Molemmat jalat on ihan soossi. Se on varmaan tupla juusto ja pirtelö. Mansikkapirteellä maistuu. Toi norsu veti omansa. Kyllä oli muuten hyvä. Oli hyvä. Missä se pysäkki on? Se on varmaan tuolla ylämäessäni. Oho. Noniin! Pysäkille, en sinne päin. Hyvä teko. Yes. Meillä on noin 9 kilometriä jäljellä vielä, eli ihan hyvällä mallilla. Nyt alkaa vaan olemaan kova tuska. Tää menee nyt aika irvistään tää loppuaika, mutta me selvitään tästä vielä. Me päästään sellaisen eläimen pariin, jota ei ihan hirveästi näy missään muualla PK-seudulla kuin Espoossa. Se on tosi tuore juttu. Nimittäin se on tommonen ruoankuljetusrobotti. Ei jumo! Kattokaa tätä kaunista luonnon eläintä. Siis mikä toi juttu on? Joo, siis aivan mahtavaa. Siis espoolaisia lemmikkejä. Kato! Mihin se menee? Sinne se meni! Siis siinä on paikallinen nähtävyys vain Espoossa. Siis toi oli ihan sairasta. Ollaan nyt Lauttasaaressa. Jos sä oot tässä kohtaa video vielä mukana, niin heitä meidän niinku jalkojen puolesta niinku yksi tsemppipeukku tähän videoon. Se tekis aika hyvä. Tää on rankin haaste, minkä mä oon ikin tehnyt YouTubessa. Se on ihan selvä juttu. Mä en ollut mistään asiasta ikinä näin rikki. Ja kattokaa Roopen kävely. Ei se enää liiku ihan samalla tasolla kuin 10 tuntia sitten. Joo, reloadi. Viimeisiä metrejä viedään. 49 000 ja risat on tällä hetkellä. Ollaan muuten ihan tutuilla tonteilla. Kotihuuni, tässä on Jätkäsaari. Ylitetään Ruoholahdesta siltaa. Ollaan tultu Lauttasaaresta kävellen tuolta tänne. Mulla on tosi huono olo mun jalkojen kanssa. Selkeästi huomaa, että ei oo tullut treenattua ihan hirveästi niinku liikkumista, koska mua sattuu ihan perkeleesti tohon vasempaan jalkapohjaan. Siinä näkyy 49 000 ja risat. Matkaa ei oo paljon. Fyysisesti kuormittavinta, ehkä jopa koko elämässä. Se on loppu se jätkä. Onks se siinä? Se on 50 300. Missä se näy? 50. Unbelievable feeling. Mun pitäisi jotenkin olla varmaan juhlatuulella nyt, että me onnistuttiin tässä, mistä mä oon erittäin ylpeä itse asiassa, että me onnistuttiin tässä, mutta on tää nyt kyllä. Tästä on nyt juhlat kaukana. Eli jos joku ihmettelee siellä, mikä toi 50 tonnia, kun puhuttiin 100 tonnista, niin mä sanon teille, että me ei pystytä toistaiseksi tällä kunnolla vetää 100 000 askelta yksin, mutta me vedettiin se yhdessä. Me ollaan molemmat kävelty nyt 50 000 askelta ja me ollaan tähän suoritukseen kyllä erittäin tyytyväisiä. Jos sä dikkasit tästä videosta, droppaa meille subi. Me tarvitaan niitä, nimittäin 300 tonnia alkaa olemaan jo aika lähellä.
Hei, ensi torstaina tapahtuu taas uutta X on the Beach -reagointia ja sitten sunnuntaina uusi sunnuntai-video. Oon mestolla silloin, me nähdään. Kommentoi se haaste, mitä sä haluat nähdä seuraavaksi. Se on moro!